Hello! Pitkästä aikaa. Pitkä talvi on takana ja yllättävän nopeasti se nyt sitten kuitenkin meni, vaikka silloin viime syksynä tuntui, että tää ei niinku lopu taas ikinä. Ja toivottavasti tässä nyt lähipäivinä pääsis sitten ratakauden aloittaa. On kyllä ollut siis jo aikaisemminkin kelejä ja rata ollut auki, mutta sitten mulla on itselläni ollut silleen menoja, että en olisi sit päässyt, niin toivottavasti nyt sitten parin päivän päästä pääsis aloittaa ratakauden ja katsotaan nyt sitten mitä tämän kesän ratakaudesta tulee. Mulla on vähän muutoksia tulossa, että mä muutan Kuopioon tossa juhannusviikolla ja aloitan sitten uuden työn heinäkuun alussa. Niin mulla on nyt semmonen tilanne, että mulla ei ole siis asuntoa, mihin siis muuta, niin mulla ei ole autopaikkaa nyt siinä alkuun, niin mä en voi kuljettaa pyörääkään Kuopioon. Tai se on vähän turha etsiä pyörälle siis paikkaa Kuopiosta, kun mä en sitä autoa kuitenkaan saa mihinkään. Et mulla nyt alkuun varmaan sit pyörä lähtee mun isän luokse ja samoin myös auto. Niin sit voi olla, että mun ratakausi jää nyt sitten tosi lyhyeksi tänäkin kesänä. Mutta sinne nyt ei voi mitään. Että välillä on tehtävä sitten tämmöisiä valintoja. Ja toki voisin siis vuokrata niin kuin hallipaikan autolle. Mutta musta tuntuu, että mä en nyt raaski ehkä sitten vuokrata, koska mulla on siis tosissaan asunto ja työpaikka niin kuin parin minuutin päästä toisistaan. Et mä en niin kuin autoa siis oikeastaan tarvi yhtään mihinkään muuhun melkeinpä kuin siihen, että mä pääsen radalla käymään. Ja sit koska mä kuitenkin aloitan koko aikatyön, että mä oon 5 päivää viikossa töissä, niin sit se, että sattuuko just niille vapaapäiville sit olla rata auki ja sattuuko keli ole kohdillaan, niin se sit tuntuu vähän jotenkin, että maksat 60-80 € kuussa sitten siitä, että se auto seisoo siellä parkkihallissa ja ehkä tarvitsen sitä, jos on niin kun kelit suosiolliset, niin sit tuntuu, että en ehkä nyt sitten raski sitä paikkaa ottaa, tai tällä hetkellä on ainakin siis semmoinen ajatus, mutta katsotaan nyt sitten, että toivottavasti sitten autopaikka vapautus siitä taloyhtiöstä, mihin mä oon muuttumassa, ei varmaan nyt tämän kesän aikana, mutta ehkä sitten ensi kesälle toivon mukaan, niin sit olisi järkevää etsiä sit pyörällekin joku säilytyspaikka sieltä. Mutta joo, toivon mukaan tosissaan parin päivän päästä pääsen radalle joo, sitten ehkä lisää. Huomenta! No niin, nyt on pyörä pakattu kärriin. Meillä on vähän kärrin kanssa ongelmia. Mutta nyt kohti rataa, kello on vähän yli 8. Ja lämpötilakin nousee, nyt on jo +11. Aikaisemmin aamulla oli vaan +6. Niin pitäisi tulla ihan sopivan lämmin päivä ja aurinko paistaa. Niin jes, ei kun radalle!
vielä 1 setti ajettavana. Ja sit olisi tää päivä tässä otinkin nyt ihan vaan puolikkaan ajopäivän näin ekaksi ratapäiväksi. Ja on kyllä jäykkää. Siis tosi jäykkää. Mutta ehkäpä se siitä.
tosissaan kävin tuossa pari ratapäivää niin kuin viikon sisään. Niin nyt tulee tälleen samalle videopätkälle, ajattelin, että samaan laittaa. Ja oli se eka ratapäivä, niin olihan se siis tosi jäykkää, niin kuin me jo mainitsinkin tuossa jossain pätkässä. Ja ei oikein se rentouden löytäminen jäi sinne ihan kyllä niin kuin viimeiselle ajosetille oikeastaan, mutta nyt sitten toisella ratapäivänä niin rentous ja rytmi niin löytyi kyllä siis tosi paljon nopeammin, mikä on tietysti hyvä asia. Ja mä oon siis täällä autotallissa, rupean kohta putsaa pyörää, kun ihan älyttömästi on siitepöä, niin mulla on vanteet ihan keltaisena. Sitten pitää noin ötökäraadot pestä pois, kun tulin siis eilen illalla radalta. Mutta tosissaan toinen ratapäivä sitten huomattavasti sujuvampi, tai no puolikkaat ratapäiväthän mä siis vaan ajoin. Mä ajattelin, että nyt alkuun riittää ihan niinku se. Ja jos tässä nyt sitten pääsis vielä, jos kelejä ois niin viikon sisään sitten, ja jos sit ajas ihan kokonaisen tai ainakin melkein kokonaisen ratapäivän. Ja jospa se siitä sitten vielä paremmin lähtisi sujumaan ja vielä paremmin kestäisi kunto ajaa sitten, et ei ihan niin äkkiä väsähtäisi, vaikka nytkin huomas kyllä jo näiden päivien sen niinku eron sitten, et ei kroppa väsähtänyt ihan niin nopeasti nyt sitten se toisella ratapäivällä. Mutta joo, mä nyt en hirveästi siellä itse radalla mulla ei tule niinku kuvailtu muuta kuin niinku muutaman ajosetin. Ja nekin oikeastaan enemmän ehkä itteeni varten, että mä sit voin niistä vähän katsoa sitä niinku kehitystä myöskin. Mut muuten mä kyllä jotenkin siellä tykkään ihan vaan niinku olla ja keskittyä siihen itse tekemiseen ja settien välissä ottaa vaan ihan rennosti, enkä aina kaivella kameraa sitten kuvaamaan. Mutta joo, katsotaan nyt sit miten tää kausi tästä etenee. Tai minkälaisiksi se muodostuu, mutta on ollut kyllä siis taas jotenkin tosi kiva totta kai päästä niin kuin pitkän tauon jälkeen radalle. Vaikka kun se viime kesänä jäi vaan siihen yhteen päivään tai yhteen puolikkaaseen päivään, niin sitten jotenkin niin kuin tosi ihana, että nyt on päässyt jo kahdesti sinne. Niin on niin kuin siitä semmoinen tosi kiitollinen olo ja niin kuin ihana, että on ollut mahdollista sitten mennä ja aikaa mennä. Ja toki rahaa, ei ihan ilmaisia ole noin päivät sitten ajella tuonne Virtasalmelle asti ja takaisin. Mutta joo, katsotaan miten tää nyt sitten tästä kausi etenee ja toivottavasti tässä nyt sitten päiviä saa myöskin sen jälkeen sit kun muutan Kuopioon, vaikka mulla nyt sitä autoa eikä pyörää alkuun siellä ole, mutta jos nyt silti sit jollekin viikonlopulle saisin vaikka 1-2 päivää sitten järkkäiltyä itselleni. Mutta joo, mä rupean putsaamaan mun pyörää ja yes. Kiitos jos jaksoit katsoa ja nähdään!